Kiitos. Voit ottaa seuraavan sivun ja sitäkin seuraavan. Elikkä tervetuloa mun pieneen esitykseen siitä, mitä mentorointi voi olla. Ja ensin kerron, miksi minä olen täällä ja sitten ihan pientä erittelyä siitä, että mitä mentorointi on, miksi kannattaa mentoroida ja sitten sekä omia että muiden määrityksiä siitä, että mitä se mentorointi vaatii, että se onnistuu. Ja minä olen Heidi Bailey. Voit laittaa sieltä sen kuvankin. Tämä kuva on mun synttäri brunssilta, niin sen takia siellä on vähän muitakin kuin pelkästään tuoremehua. Ja sitten vaan ajattelin, että ei se nyt varmaan haittaa, kun en lähtenyt etsimään sit virallisia muodollisia kuvia. Tämä nyt on kuitenkin tältä keväältä, niin näytän suurin piirtein tuolta, kun kuvassakin on. Ja olen tosiaan aikanaan valmistunut prosessitekniikan diplomi-insinööriksi Oulun yliopistosta, mutta en sitten päätynyt haaveilemaani sellu- ja paperitekniikkaa teollisuuden pariin, vaan ura on ollut asiakaspalvelussa ensin ihan puhumalla suomea ja ruotsia teknisessä asiakastuessa, sitten näiden erilaisten asiakasprojektien raportointiin ja lopulta esihenkilötyöhön sillä puolella. Ja sitten ennen läbiä olin pitkään hankintakuvioissa sekä yksityisellä että julkisella puolella. Ja nyt sitten viime elokuusta on ollut läbissä teknologiayksikössä osaamispäällikkönä. Ja mun lehtorit on luma-aineiden opettajia ja sitten rakennusalan eri näkökulmia opettavia asiantuntijoita. Ja punainen lanka tässä mun omassa työurassa on ollut tämä esihenkilötyö. Että se on mulle tosi tärkeää ja ehkä sekin on sitten aikanaan kannustanut mut tänne mentoroinnin pariin. Ja ehkä yksi syy sit, miksi minut pyydettiin tänne, on tämä mun kohtuukattava mentorointihistoria. Ja tosiaan viime vuonna minut palkittiin Suomen mentoreiden ensimmäiseksi konkarimentoriksi. Eli 2013 vuodesta lähtien olen siellä mentoroinut vastavalmistuneita ja valmistumisvaiheessa olevia nuoria. Ja jatkan tälläkin hetkellä tämän mentoroinnin parissa. Ja sitten on ollut Mothers in Business mentoroinnissa vuoden. Olin kuvitellut mentoroivani tämmöistä ruuhkavuosia elävää, mutta samalla urakehitystä toivovaa nuorta naista, mutta sainkin aktorikseni suurin piirtein samanikäisen ja samassa elämänvaiheessa olevan naisen, joka vain mietti omia ura-ajatuksiaan, mutta meillä oli oikein antoisa vuosi. Sitten Hankinta Suomella on ollut tämmöinen ryhmämentorointi, jossa on pari kautta kerkesin olla mukana ja sitten myös edellisessä työpaikassa oli uusille esihenkilöille tarkoitettu ryhmämentorointi, jossa olin myös sitten mentoroimassa silloisia kollegoita, jotka olivat siirtyneet asiantuntijaroolista esihenkilörooliin. Että tämmöisellä taustalla olen tätä mun mentorointiesitystä tekemässä. Ja mentorointi riippuu aina siitä määrittelytahosta ja siitä tapahtumatoimintaympäristöstä, että miten sitä määritellään, mutta tähän olen valinnut 3 pikkasen eri näkökulmasta tulevaa, eli tämä mun oma taustayhteisö mentoroinnin alalla Suomen mentorit toteaa, että mentorointi on vuorovaikutteinen prosessi, joka tähtää ensisijaisesti aktorin ammatilliseen kehittymiseen. Ja tässä tulee taustalla just se, että heidän aktorit on valmistumisvaiheessa olevia nuoria, joilla välttämättä ei vielä ole sitä omaa työkokemusta. Sitten taas Helsingin yliopisto, jonka mentorointiohjelmaa ja ohjetta käytetään hyvin laajasti tämmöisenä mentorointialan oppaanakin, sanoo, että mentorointi on yhteistyösuhde, jonka keskeisenä tavoitteena on edistää oppimista ja osaamista ja tukea aktorin ammatillista kasvua. Et vähän samaa kuitenkin kuin Suomen mentori. Ja sitten taas Työterveyslaitos toteaa, että
Se on osaamisen kehittämisen menetelmä, jossa kokeneet ja aloittelevat työntekijät jakavat kokemuksiaan ja osaamistaan ja tavoitteena tukea työssä oppimista ja työhyvinvointia. Et siinä on pikkasen erilainen näkemys sitten siihen. Voit kääntää seuraava sivu. Tuttuuko siitä 1? Aha. Mihin meidän ykkössivulle sitten matka? Vai onko mun esityksessä joku välittäjä? Se voi tietysti olla, että me on jäänyt tuommoinen etähuoneessa. Latasin se tähän itselleni sen takia, että ei tarvitse sieltä, jos tulee yhteysongelmia, niin se näkyy silti. Oliko se ykkössivussa niissä? Se oli se listaukset. Mä itse sekoilin nyt, kun näitä liksyttävissä. Joo, ei tää kyllä sullakaan jaoissa ole. Joo, niin mennään sitten 2. No. Anteeksi, hei. Ei mitään. Joo, kyllä se näkyy on saman otsikon alla. No. Ja sitten jatketaan, että mitä tämä mentorointi on. Niin se on mentorin ja aktorin tai aktoreiden välistä. Ja se voi olla tosiaan tämmöistä yhdeltä henkilöltä toiselle tapahtuvaa mentorointia tai sitten ryhmämentorointia, jossa on yksi mentori ja useampi aktori. Sitten se voi olla vertaismentorointia, jossa nämä mentoroitavat ovat ikään kuin samantasoisia, mutta mentoroivat ikään kuin toinen toista. Ja sitten se voi olla tiettyyn aiheeseen liittyvää mentorointia, esimerkiksi vähemmistösukupuoli, yrittäjyys, perheen ja uran yhdistäminen, uudet esihenkilöt tai asiantuntijat tai mikä tahansa muu, mihin tarvitaan tukea toiselta henkilöltä eli mentorilta. Ja sitten miten mentorointi sitten määritellään, ja tämä on Suomen mentoreiden lähteestä, eli jotta mentorointi onnistuu, niin kannattaa olla tavoitteet, eli mitä sillä tavoitellaan sillä mentorointisuhteella. Sitten se vaatii sitoutuneisuutta, koska siinä kuitenkin mentori ja aktori antavat aikaa toisilleen, niin jos jompikumpi tai kumpikaan ei ole sitoutunut siihen sovittuun ajanjaksoon, niin silloin ikään kuin se lopputulemakaan ei ole niiden tavoitteiden mukaista. Ja siinä tapahtuu kummankin osapuolen toimesta sekä oppimista että kehittymistä. Ja jotta näin käy, niin se on vuorovaikutteista ja tasavertaista. Että tavallaan vaikka mentori on usein kokeneempi, niin hän ei ole mitenkään tämmöisessä ylemmässä asemassa tai tämmöinen kaikki viisas, vaan että se on tasavertainen ja vuorovaikutteinen keskustelusuhde. Se on luottamuksellista ja nimenomaan määräaikaista, että sillä on alku ja loppu. Ja mielellään sitten katsotaan myös tulevaisuuteen. Toki menneisyys vaikuttaa, mutta tulevaisuuteen ollaan matkalla. Ja sitten vastavuoroisesti samasta lähteestä, mitä mentorointi ei ole. Että se usein sekoitetaan coachaukseen tai uraohjaukseen. Ja vaikka niissä saattaa olla niin kuin pieniä samoja kokonaisuuksia, mitä käydään läpi, mutta se tavoite on erilainen. Ja pyritään välttämään sitä neuvomista, vaikka kuinka tekisi mieli omalla viisaudella ja elämän kokemuksella jotain sanoakin.
Toki siitäkin voi sopia, mutta se on kuitenkin aina sitten sen aktorin oma päätös, miten hän näitä neuvoja ottaa sitten vastaan. Mutta tietenkin vinkkejä voi kuitenkin mentori myös omassa roolissaan antaa. Ja sitten valmiit vastaukset ja valmiiksi tekemiset, niin sekin on välillä houkuttelevaa, mutta kun siinä kuitenkin ajatuksena on, että se aktori on se oivaltava osapuoli, niin silloinkin kannattaa malttaa. Et voi kertoa esimerkkejä, mutta ei niin kuin tyylin, että kun näin teet, niin toi on lopputulos, koska se ei välttämättä kuitenkaan niin mene. Ja sitten myös tämmöinen näin, että koska jokainen on yksilö ja jokaisen taustalla on omat valinnat ja muut, niin vältetään sitä, että tuomitaan toista hänen ratkaisuistaan. Ja mentori ei ole myöskään terapeutti, että jos semmoiseen alkaa olla tarvetta, niin silloin on paras ohjata sitten ammattilaisten pakeille, ja mentorointi ei myöskään ole oikotie onneen, että vaikka onkin mentorointisuhde, niin se ei takaa yhtään mitään. Et Suomen mentoreissa tietenkin tavoitellaan sitä, että valmistunut nuori löytäisi yleensä sen työpaikan, mutta sitähän ei aktori voi luvata, mentori voi luvata, koska hän ei yleensäkään ole palkkaamassa sitä nuorta omaan yritykseensä. Et se on niin kuin siinä mielessä myös hyvä sitten nostaa esille, että mitkä on ne reunaehdot, millä tämä mentorointi sitten tapahtuu. Ja sitten miksi mentoroida, koska sehän ottaa sitten mentorilta kuitenkin aikaa. Ja kaikki nämä mentoroinnit, missä mä oon ollut, niin nämä on niin kuin tämmöistä mun omaan vapaaehtoisuuteen perustuvaa. Eli olen tehnyt sitä ihan oma-aloitteisesti omalla ajalla omasta vapaasta tahdostani. En ole saanut siitä mitään korvausta. Että miksi siihen sitten lähtee? Niin kyllä siinä on niin kuin, näin ei ole missään tavallaan järjestyksessä, vaan silloin kun mä tätä valmistelin, niin ne olin siinä järjestyksessä, kun ne tuli mieleen. Eli aina tutustuu sit uusiin ihmisiin, ja ainakin joissakin mentoriohjelmissa on myös mentoreille keskenään tämmöisiä yhteisiä tilaisuuksia, niin sä tutustut niin kuin mentoreihin, mutta myös sitten ehdottomasti siihen omaan aktoriin. Ja monta kertaa se mentori sit tukee sitä aktoria tälle aktorille tärkeissä asioissa. Ja ihmiset yleensä tykkää puhua omasta elämästään, niin vaikka siellä nyt ei neuvoja jaeta sinällänsä, niin sit omasta elämästään voi ammentaa asioita ja näkökulmia, jotka on sit sille aktorille hyödyllisiä kuulla ja nähdä niinku sitä perspektiiviä. Ja silloin itse huomaa sellaisissa tilanteissa, että itse asiassa itsekin on elämältään aika paljon saanut ja pystyy sitä omaa kokemustaan tätä kautta jakamaan. Ja ainakin mulle on tullut näistä mentoroinneista hyvä mieli, kun on tutustunut uuteen ihmiseen. Mutta myös sitten toisinpäin, että elämä menee eteenpäin ja itse olen aikanaan opiskellut ja ollut yliopistossa, niin sitten on kiva kuulla myös varsinkin siellä Suomen mentoreiden aktoreilta, että no mitä se nykyopiskeluelämä on. Ja sitten kun kohtaa erilaisia ihmisiä, niin niissä yleensä sitten oppii itsekin erilaisia näkökulmia, mitä ei ole itse hoksannut. Ja kyllähän tietyllä tapaa mentorointi on semmoista hyvän tekeväisyyttä, mikä myös tekee ihmiselle hyvää. Ja olen myös saanut ystäviä mentoroinnin kautta. En tiedä, onko ne loppuiäkseni, mutta kuitenkin sillä että edelleen ollaan aktoreiden kanssa yhteydessä, mutta sitähän ei, se ei ole niin kuin se varsinainen tavoite, mutta niin voi joskus käydä. Ja sitten lopuksi, että mitä tämä niin kuin vaatii onnistuakseen. Ja koska erilaisia mentorointiohjelmia on useampiankin järjestäjän taholta, niin se vaatii sitä, että sekä mentori että aktori ymmärtää sen, että mitä juuri tällä mentoroinnilla tavoitellaan. Ja sittenhän tämä on aktorivetosta, eli se, että mikä se
aktorin toive on siitä mentoroinnista, mitä hän tavoittelee, mitkä asiat on hänelle semmoisia, missä mentori voi olla hänelle tueksi. Että mentori itsessään on enemmänkin kuuntelija ja sen aktorin tahtotilojen niin kuin tukija, eikä niin, että mennään sanomaan aktorille, että mä oon nyt ajatellut, että sä teet nämä ja nämä asiat, vaan että se on aktori, joka kertoo, että mä haluaisin nyt miettiä tätä 5 vuoden päästä tätä mun uraa, että miten mä sen teen ja mitä siinä pitäisi ottaa huomioon. Ja sitten siihen keskitytään, eikä siihen, että ei kun mun mielestä sun kannattaisi lähteä opiskelemaan tonne, että sä pääsisit jonnekin. Että aktori edellä. Ja sitten tämä kuitenkin vaatii aikaa ja sitten sitä sitoutumista tähän. Mutta sitten loppujen lopuksi, kun ajattelee näitäkin ohjelmia, missä mä oon ollut, niin se on ehkä ollut se maksimissaan 2 tuntia kuukaudessa. Ja ei ole hirveästi niin kuin mentorille tullut kotitehtäviä, että aktoreille voi niin sovittuna antaakin välitehtäviä, mutta ei kyllä mentorina ole tarvinnut kotitehtäviä tehdä. Ja sitten on hyvä luoda ne yhteiset pelisäännöt, että miten otetaan yhteyttä, kuinka usein nähdään, kuinka kauan ollaan tämän mentorointisuhteen äärellä ja missä muodossa tosiaan ollaan niin kuin tapaamisissa, ollaanko WhatsAppissa, ollaanko Teamsissa. Ja just tämä luottamus, että varmaankin kaikkien kanssa on sovittu, että se mitä keskustellaan, niin se jää niin kuin siihen piiriin, että sitä ei lähdetä linkkarissa julistamaan tai kavereille kertomaan, että nyt tämä mun aktori teki sitä ja tätä ja tota, vaan että se on niin kuin siinä 2 keskistä tai tietysti ryhmämentoroinnissa sitten useamman välistä. Ja kyllä niin kuin sillain tämä mentori on erilainen ihmissuhde sille aktorille, että kun me ei olla perheenjäseniä eikä me olla ystäviä, niin ainakin itse olen huomannut, että sitä niin kuin voi esittää näkökulmia ja kysymyksiä aktorille, jota muut ei ehkä uskalla tai kehtaa. Ja sitten aktori on saattanut oivaltaa siitä jotain, että jos muu perhe on ollut sitä mieltä, että sun kannattaa nyt lähteä tekemään ammattikorkeakoulututkinnon jälkeen sinne Aaltoon sitä TIPPA-tutkintoa tai jotain muuta ylemmän korkeakoulutason tutkintoa, niin sitten kun on kuitenkin itse nähnyt, että kaverilla on hirveä drive tehdä töitä, niin sanonut, että hei, että katso sitä työntekoa hetki, kun sä selkeästi pääset eteenpäin niin kuin työhaussa ja muussa, ja kaveri on edelleen sillä tiellä, että ei ole tarvinnut sitä ylempää korkeakoulututkintoa. Ja tämä oli just semmoinen, että kaikki suositteli, että mene vaan jatko-opintoihin, ja mä katsoin ja kuuntelin kaveria, että ei kun mietipäs nyt tota, ja sitten hän päätti lähteä työelämään, ja siellä mennään edelleen. Ja kyllä tämä niin semmoista tietynlaista heittäytymistä sit aina vaatii molemmiltakin osapuolelta, mutta myös mentoreilta, että nykynuoret on erilaisia kuin omassa nuoruudessa ja ehkä omat lapsetkaan on ollut, että siinä mielessä niin siinä on tiettyjä tämmöisiä ehkä riskinkin tekijöitä, mutta sitten taas toisaalta se palkitsee myös sit omalla tavalla. Oliko siellä vielä jotain? Sitten ajattelin, että jos aihe kiinnostaa, niin tuossa on tämä mainitsemani Helsingin yliopiston mentoroinnin työkirja. Et näissä ohjelmissa, missä mä oon ollut, niin se on yleensä kaikissa listattu semmoisena mentoroinnin aakkoskirjana tai aapisena. Ja sitten kun käytin näitä määrittelytahoja myös työterveyslaitoksena ja sitten Suomen mentoreita, niin laitoin sitten heidän esityksiänsä, mitä tämä mentorointi on. Ja toki minultakin voi sitten kysellä, että mielelläni vastaan kysymyksiin, jos niitä tulee sitten vaikka tämän esityksen katsomisen jälkeenkin. Voi laittaa. Tämän saa siis jakaa? Tämän saa jakaa, kyllä, ehdottomasti. Kesälomalla en aio vastata, mutta sitten taas kun palaan sorvin ääreen, niin sitten. Saako kysyä? Totta kai. Mähän en ole varsinaisesti mentorina toiminut opettajana sitten senkin edestä, mutta en mentorina.
mutta mä oon itse ollut mentoroitavana ja koin sen kyllä ihan todella merkitykselliseksi, vaikka en edes hirveästi muista, että mistä keskusteltiin, mutta muistan, että tavattiin kerran kuukaudessa ja juteltiin pitkiä pätkiä ja mä kuljin Helsingistä Lahteen mentoroitavaksi, koska mun mielestä se oli tosi mielekästä. Ja päädyin samaan yritykseen töihin lopulta. En nyt ole pitkään aikaan enää siellä ollut, mutta olin pitkään yrityksessä, josta mentori silloin tuli. Ymmärtääkö aktorit, mihin he ovat tulossa? Siis, että tietääkö he, että mitä mentorointi on? Mistä heitä tulee? Ja tietääkö he, tai pitääkö teidän ensin jutella siitä, että mitä tämä mentorointi nyt sitten pitää sisällä? No siis kaikissa näissä, missä mä oon ollut mentorina, niin aktoreille on ollut haku. Ja haussa on kuvattu, että meillä on mentoreinta tämmöiseen ohjelmaan. Jos haluat olla aktorina, niin voit hakea. Ja sitten kaikissa on ollut ennen kuin se kahdenkeskinen tai ryhmämentorointiprosessi on alkanut, on ollut aloitustilaisuus, joka myös on yleensä tallennettu, jotta kaikki voi sen katsoa, missä ikään kuin annetaan ne reunaehdot, että kuinka monta paria on muodostunut, mikä on se aika. Ehdotellaan tapoja, mitä kannattaa tehdä, vähän niin kuin mäkin olen tässä nostanut esiin. Et yleensä mentorointiohjelmissa pyritään siihen, että aktori tietää, mihin hän on ryhtymässä. Ja Suomen mentoreissa esimerkiksi aktorit kirjoittaa semmoisen vähän niin kuin motivaatiokirjeen, että miksi he haluavat olla tässä mukana ja millaista mentoria he hakee ja mitä he tavoittelee sillä mentoroinnilla. Ja sitten ne siellä mätsäilee näitä mentoreita ja aktoreita sitten kiinnostuksen mukaisesti. No nyt kun sä oot itsekin lävissä töissä. Itse muistan, että olen mentorini saanut Helsingin yliopiston ilmoitustaululta. Siellä oli ilmoitus, että hae mentoroitavaksi. Onko mitään tietoa, että meillä olisi esimerkiksi lävissä tämmöistä toimintaa koskaan ollut, tai olisiko sille niin kuin tilausta? Mä oon itse ollut niin vähän aikaa lävissä, että mä en osaa sanoa, mutta mulla on semmoinen hämärä mielikuva, että Intrassa olisi ollut jostain tämmöisestä niin kuin vertaismentoroinnista tai tämmöisestä niin kuin työntekijöille. Työntekijöiden kesken. Niin. Joo. Muistelen nähneeni joku tämmöinen. Mutta mun mielestä niin ei se ole yhtään hullumpi asia sekään. Että olisi vaikka uusien työntekijöiden vertaismentorointia tai jotain. Entäs opiskelijoille? No, opiskelijoille mun mielestä vähän tutoropettajat on pikkasen sitä, mutta ei ihan täysin, koska se on kuitenkin eri. Tutorointi on taas eri kuin mentorointi, mutta voisi olla. Ja mun mielestä saattaa olla, että siinä meidän Future Learning ohjelmassa, mikä on ikään kuin meidän niin kuin opetuksen ydintä, niin muistaakseni siellä jossain puhutaan myös mentoroinnista. Mutta se on vielä ehkä vähän alkuvaiheessa. Niin, aika paljon siis itsestä ainakin tuntuu siltä, että jos mä rupean hankkimaan, tai että mä en välttämättä olisi ilman tätä hanketta lähtenyt hankkimaan mentoria välttämättä, eikä meillä ole yksittäismentorointia ollutkaan, ne on ollut mentoriluentoja, missä on ollut mentoria useampia ihmisiä ehkä sit kuuntelemassa. Mutta se palaute on ollut kyllä sellaista, että musta tuntuu, ja sitten vielä yrityksiin se on aika usein niin, että sitten mennään töihin, tai sitten tehdään joku projekti tai hackathon, joku muu vastaava. Mutta voisiko se ollakin niin, että se on mentori sieltä yrityksestä, eikä välttämättä niin, että no niin äkkiä sinne niin kuin harjoitteluun, vaan että siinä voisi, niin kuin, koska musta tuntuu, että se palaute on ollut nyt tässä hankkeessa nimenomaan sitä, että kiva kun on voinut puhua niistä. Minähän en voi opettajana ikään kuin mentoroida sitä niin kuin työelämän näkökulmasta varsinaisesti. Siinä on ehkä se tutoroinnin ja mentoroinnin ero. No siis kyllä mä näkisin, että se on mahdollista ihan jopa yksilötasollakin. Ja meillähän on menossa LabWood-hanke, jossa yksi
tavoite on sellainen, että puualan yrityksistä löytyy meidän puupuolen opiskelijoille mentoreita, jotka tavallaan hoksaannuttaa ja tukee siinä niin kuin sitä opiskelijaa. Ja ehkä sitten jossain vaiheessa sieltä saattaa jopa löytyykin se työpaikka, mutta sitä ei niin kuin taata. Mutta siellä tavallaan on se teollisuuden mentori läbin lehtorin lisäksi antamassa sitä kokonaiskuvaa, mitä se työskentely puualalla Suomessa tänä päivänä on. Niin että se on kirjoitettu sinne hankkeeseen sisään. Mutta niin kuin, mitä mä tuossa lounaallakin teitä kuuntelin, niin kuulosti ihan mielenkiintoiselta. Ja sitten tavallaan kun tätä teki eikä ollut mukana hankkeessa sen syvällisin, oli vähän semmoinen, että no menköhän mä nyt miten sivuun teidän aiheesta, mutta sitten kun se oli kuitenkin yleismentoroinnista, niin mä ajattelin, nyt mennään tällä. Ja... Kyllä. Joo, musta tuntuu, että erityisesti toiset niin kuin alanvaihtajat tai kansainväliset opiskelijat hyötyi siitä, nimenomaan siitä, että tuli yrityksistä, paikallisista yrityksistä, suomalaisista yrityksistä kertomaan, että miten kannattaa, tai että minkälaista se työnhaku täällä on ja sen tyyppistä. Niin he hyötyivät siitä tosi paljon ja laittelivat omiin sosiaalisen median kanaviinkin ja tägäs hanketta niihin, että miten on niin kuin saanut todella paljon oivalluksia ja jotenkin idiksiä siihen työnhakuun sillä, että on ollut mentori. Joo. Ei välttämättä työpaikka, vaan ihan vain, että on päässyt kuuntelemaan, että minkälaisia vinkkejä on. Niin, ja se on ollut tavallaan tämän kokonaisuuden tavoite, niin sehän on täyttänyt sitten sen. Ja. Hyvä, mutta kiitoksia paljon. Onko teille kysyttävää? Tai... Niin. Kiitos. Kiitos paljon. Olla mukana. Joo, kiitoksia. Oli hieno saada mentorina pitkään toiminut mukaan. Muutama sana yhteistyöstä. Musta tuntuu, että toi mentorointi on ehkä semmoinen, mikä olisi niin kuin, tai itse haluaisin pitää tuossa kyljessä. Et se yhteistyö voi olla niin kuin hyvinkin monenlaista. Ja yksi tapa voisi olla esimerkiksi ihan tuommoinen niin kuin ihan vaan mentorina toimiminen. Erityisesti noin meidän kansainvälisille opiskelijoille, joille tämä työkulttuuri voi olla ihan todella uusi asia. He ei tiedä, että miten täällä tämä homma toimii. Niin sen tyyppisessä. Mun slaidit on englanniksi, koska mun slaidit on yleensä kaikki aina englanniksi nykyään, kun noita kansainvälisiä opiskelijoita luotsaan ja käyn myös puhumassa yhteistyöstä paljon, joten oikeastaan kaikki matsku, mitä multa löytyy, niin ne on aina valmiiksi englannin kielellä. Siinä on Toive-hankkeen alkuperäinen logo. Hankkeen tavoitteena oli siis laajentaa sitä väkeä, joka ICT-alalla, pelikehitysalalla ja e-urheilualalla toimii. Erityisesti niin kuin eri sukupuolet, jotka alalla toimii. Se laajeni siitä hyvin paljon nimenomaan noihin kansainvälisiin opiskelijoihin myös. Siis sukupuolivähemmistöt aloilla olivat hyvin edustettuna, mutta se laajeni hyvin paljon myös noihin kansainvälisiin opiskelijoihin, joita meillä on nykyään Lahdessa ihan tosi paljon ja perheineen ja omine yhteisöineen täällä Lahdessa nykyään. Mutta tältä se näytti alun perin se meidän logo. Vielä saisin tuon slaidin vaihdettua. Kaikissa Suomen ammattikorkeakouluissa on sama tavoite tehdä paljon yhteistyötä yritysten kanssa. Se on niin kuin meidän DNA:ssa, se erottaa meidät ehkä yliopistoista, että meillä se yhteistyö kuuluu meidän ytimeen. Mutta ehkä se tärkeämpi kysymys on se, että minkä takia yritys haluaisi tehdä meidän kanssa töitä.
me ollaan kyllä valmiita tekemään kaikkien kanssa töitä ja ihan mitä vaan töitä, mutta miksi te tekisitte meidän kanssa töitä? Ja siihen mä nyt yritän tässä jonkinlaisen vastauksen antaa, mitä te hyödytte siitä, että te teette meidän kanssa yhteistyötä. Tässä on nyt erityisesti meidän IT-opiskelijoista, eli Industrial Information Technology-opiskelijoista, jotka on näitä kansainvälisiä. Toki seassa on myös paljon suomalaisia, mutta tähän voisi pistää minkä tahansa alan meidän läpin sisältä. TVT suomenkielinen tai muilta aloilta tai ihan mistä vaan. Ehkä se suurin tavoite, mikä meillä on se, että kun yritys palkkaa, vaikka hän palkkaisi kokeneen insinöörin töihin, niin aina menee aikaa. Joskus siinä joidenkin arvioiden mukaan saattaa mennä jopa puolesta vuodesta vuoteen ennen kuin hän pääsee niin kuin sisään siihen työtä, mitä hän on menossa tekemään. Puhumattakaan niistä vastavalmistuneista insinööreistä, jotka pitää ikään kuin perehdyttää alalle, työelämään ja juuri sen työpaikan tehtäviin sen jälkeen, kun hän siellä aloittaa. Siinä voi mennä vuodesta 1,5 vuoteen, että hän pääsee, niin kuin, hänestä tulee tuottava sille yritykselle. Ja sen takia toiveena ja tavoitteena meillä olisi, että me pystyttäisiin kaventamaan sitä gäppiä, mikä on siinä välissä, se koulutusväli siinä, että me haluttaisiin tehdä semmoista niin kuin tarvelähtöistä opetusta, että me tehtäisiin hyvin läheisessä yhteistyössä yritysten kanssa niillä ympäristöillä, niillä työkaluilla, mitä siellä yrityksessä käytetään, jotta se raja sen koulutuksen ja sen työn tekemisen välillä niin häivytettäisiin mahdollisimman paljon. Meillä tehdään paljon semmoisia projekteja esimerkiksi, että mikäs nyt olisi hyvä esimerkki, meillä tehdään esimerkiksi jotain backend-koodia, me tehdään lähtökohtaisesti vaikka Nodella, mutta sitten meillä on yrityksiä, jotka tekee sitä C-sharpilla. Me voidaan ihan hyvin vaihtaa jonkun tiimin koodin kieleksi C-sharpia, ei ongelmaa. Se, että oppiiko he tekemään jotain API-rajapintoja C-sharpilla vai Nodella, on käytännössä heidän niin kuin tulevaisuuden uransa kannalta aika pieni merkitys, jos he oppii tekemään API-rajapintoja ylipäätään. Mutta se, että me niin kuin lähdetään siitä, että tehdään sillä, mitä se yritys haluaa. Ja on jo nyt semmoisia mullakin ensimmäisen vuoden opiskelijoita. Iittiläiset siirtyi siis Lappeenrannasta Lahteen viime elokuussa. Ja mulla alkoi ensimmäisen vuoden opiskelijat viime syksynä. Ensimmäisen vuoden opiskelijat lähti heti tekemään projekteja ja ensimmäisen vuoden opiskelijat meni niihin firmoihin töihin jo osa. Ja saa siitä nyt sitten kesän ajalta palkkaa, koska he ovat jo treenanneet koko talven niitä ympäristöjä ja niitä kieliä esimerkiksi, että mitä siellä yrityksessä käytetään. No sehän tuo tietysti opettajalle pikkasen haasteita, koska minä en voi tietää kaikkia ympäristöjä ja kaikkia kieliä ja kaikkea, mitä niissä yrityksissä välttämättä tehdään. Sen takia monet meistä opettajista on alkanut kutsua itseään ehkä enemmänkin valmentajaksi kuin opettajaksi. Me kuljetaan siinä mukana, me opetetaan yleisiä arkkitehtuuria ja niin kuin periaatteita ehkä enemmänkin kuin, ja tietysti opetetaan joku ohjelmointikieli, niin kuin perusasiat, mutta hyvin nopeasti siirrytään siihen, että tekemällä oppii. Ja sitten me voidaan näyttää, että miten tämmöisiä asioita periaatteessa yleisesti ottaen tehdään tällä kielellä. En ole välttämättä käyttänyt koskaan, mutta opiskelija käyttää. Eli tämmöiseen niin kuin valmennuslähtöiseen tai tarvelähtöiseen opiskeluun täällä ehkä nyt tähdätään sitten enemmän. Sen lisäksi meillä on todella paljon täällä labratiloja, missä voidaan tehdä. Tietysti IT-alalla niin se saattaa olla vähän erityyppistä kuin näissä labroissa, mutta täällä tehdään niin kuin labramaisesti, eli meille voi antaa, niin kuin nyt tuollakin on noita kesäkoululaisia, niin antaa meille projekteja, me voidaan tehdä. Ne voi olla jotain, ne voi olla testausta tai ne voi olla jotain demojen tekemistä tai jotain nice to have featureita sinne teidän
olemassa oleviin ohjelmiin tai tehdä hackathonina joku projekti tai muut vastaava. Eli me tehdään niin kuin labramaisesti näille meidän ympäristöille. Toki tässäkin tulee taas se rajan ehkä häilyminen siinä, että missä kohtaa siirrytään meidän ympäristöistä teidän ympäristöihin. Joskus on tarpeellista, niin kuin tässä aikaisemmin mainitsemassani yhteistyössä, niin me tehdään heidän ympäristössään, heidän Azurellaan, heidän DevOpsissaan kaikki koodit käytännössä, koska se on helpompi niin, että se on heillä siellä ikään kuin valmiiksi. Ja sitten viimeisenä kohtana niin tavoitteena olisi se, että helpotetaan niitä rekrytoinnin niin sanottuja pipelineja tosiaan. Eli siinä vaiheessa, kun ollaan tehty jo pitkään projekteja yhdessä, niin tunnetaan ne opiskelijat valmiiksi. Ei tarvitse miettiä, että ketä me palkataan. Joo. Eli onko tässä ikään kuin vähän niin kuin yrityksillekin win-win-tilanne niin siinä mielessä, koska rekrytointihan on yksi kalleimmista kokonaisuuksista, että jos on niin kuin saanut jo opiskelijoita työntekijöiksi, niin ne voisi ikään kuin sieltä sitten tiedolla valita ne, jotka heidän yrityskulttuuriin sopii, eikä tarvitse pistää hakuprosessia ja maksaa ilmoitusmaksuista ja käydä läpi tällä hetkellä ehkä satoja hakemuksia. Niin, kyllä. Joo, juuri näin. Eli työpaikka tuntee jo mahdolliset työntekijät. Kaikki tämä yhteistyö, mitä tehdään opiskelijoiden kanssa, meillähän on 2 tyyppistä työtä. Meillä tehdään opiskelijatyönä, joka on täysin ilmaista yritykselle, jota voikin hyödyntää. No, meillä on kyllä isojakin yrityksiä, kansainvälisiäkin yrityksiä, joiden kanssa tehdään yhteistyötä, mutta ne voi olla myös ihan tämmöisiä pieniä jotain startuppeja tai yhden ihmisen firmoja, jotka vasta miettii jotakin, koska sitten he pystyvät niinku hyödyntämään tavallaan sitä työvoimaa niinku opiskelijoiden avulla. Mutta sitten toinen on asiantuntijatyö, joka tarkoittaa sitä, että me työntekijät ikään kuin ollaan siinä mukana. Ja se on siitä lähtee laskuperässä. Mut kaikki opiskelijatyöt on ilmaista. Ja siinä täytyy ottaa huomioon, että opiskelijat ei ole tulosvastuullisia sinänsä. Että jos joku menee pieleen, niin joskus kaikki ei aina välttämättä niin kuin mene ihan maaliin saakka. Mutta onneksi itse en ole ihan näin dramaattisiin tuloksiin vielä törmännyt, että ei olisi mennyt maaliin. Mutta siinä voi mennä aikaa, mutta siis yritykselle se on lähinnä ajan antamista. Yrityksen näkökulmasta niin se voi olla tosiaan, ne voi olla jotain nopeita kokeiluja, se voi olla jotain vähän isompaa, eli toiminnan tai osaamisenkin kehittämistä, missä olisi sit ehkä nimenomaan semmoista niin kuin asiantuntijatyön käyttämistä. Eli toisin sanoen meillä voi ostaa kursseja käytännössä ihan mihin tarpeeseen vaan. Me voidaan tehdä testausta, pilotointia, me voidaan tehdä tuotekehitystä. Ja sitten tosiaan tällä hetkellä niin ollaan paljon mukana tuolla vihreän siirtymän ratkaisuissa, eli voidaan sen tyyppisissä asioissa myös mielellämme jeesailla. No, tämä on nyt niin kuin yrityksen näkökulmasta, mitä yritys voisi saada. Meidän näkökulmasta se näyttää ehkä enemmän tältä. Me voidaan tehdä yrityksessä, me voidaan tehdä täällä kesäkoulussa, me voidaan tehdä tuotekehitystä, voidaan tehdä projektiyhteistyötä, me voidaan tehdä opiskeluprojekteja, hackathoneja, harjoitteluja, opinnäytetöitä. Se, että mitä se käytännössä, onko se nyt harjoittelu vai opinnäytetyö, niin teidän ei tarvitse niin kuin tilata nimenomaan vaikka opinnäytetyötä. Me voidaan keskustella siitä, että mikä on semmoinen järkevin ja paras tapa yhteistyötä tehdä. Yksi, mitä mä suosittelen lämpimästi, on nimenomaan tuossa RDI, eli suomeksi TKI-työ, tällaiset niin kuin rahoituksen hakemukset jostain EUlta, niin voi niin kuin pienelle yritykselle esimerkiksi kuulostaa liian työläältä. Meillä on asiantuntijat siihen, että tekee hakemukset EU:hun ja kirjoittaa raportit ja muut vastaavaa, että semmoista yhteistyötä kannattaa hyödyntää ehdottomasti. Meillä on siihen hyvät tyypit tekemässä. Mutta että meillä tehdään monella tapaa.
Ja meillä ei harjoittelu ole sitä välttämättä, että meillä on harjoittelujakso alkaa toisen vuoden syksyllä elokuusta, vaan silloin kun meillä on töitä, niin me tehdään niitä töitä. Tältä näyttää meidän sekä TVT:n että IITin käytännössä sisältö, mitä me kaikkea täällä tehdään. Eli tuolla TVT:llä ja meilläkin puhutaan välillä IoT-pipelineista, joka on siirtymässä ehkä enempi data-pipelineen. Se datahan nyt voi tulla ihan mistä vaan, se ei välttämättä tarvitse olla mikään IoT-laite. Mutta kaikki tähän liittyvä. Tehdään mielellään projekteja ja monenlaista tehdäänkin. Tällä hetkellä pohditaan esimerkiksi sähköisen liikenteen projekteja, missä tätä pipelinea tulee hyödynnettyä myös. Ja tosiaan mä puhun itse siitä, että olemme siirtymässä projektipohjaisesta oppimisesta käyttäjätarinapohjaiseen oppimiseen. Eli ei tehdä projekteja ja sitten anneta arvosanaa, vaan me ruvetaan tekemään projektia, tehdään iteratiivisesti, saadaan koko ajan palautetta, kehitetään sitä eteenpäin niin, että opiskelija pystyy matkan varrella kehittymään paremmin, eikä vaan saa sitä loppuarvosanaa siitä. Jotkut puhuu pikkusen ehkä eri näkökulmasta nimellä Open Engineering, joka tarkoittaa sitä, että 2 eri samalla linjalla olevaa opiskelijaa saattaa tehdä ihan eri asioita. Mutta lopputulos on se, että he ovat oppineet ja kehittyneet sen opiskelujen myötä. Molemmissa on keskiössä se iteratiivinen tapa tehdä töitä. Tässä käyttäjätarinalähtöisessä on ehkä vielä enemmän se yritys mukana siinä kaikessa toiminnassa. Eli enemmän mentorointia ja ohjausta koko sen projektin ajan. Viimeisenä haluan näyttää teillä vielä sen digitaalisen merkin, jonka saatte tästä toivehankkeesta. Tämä lähetetään teille tässä vielä tämän viikon aikana. Osa on ehkä ollut enempäänkin niin kuin henkilökohtaisena tai henkilökohtaisista lähtökohdista mentorina. Toiset taas yrityksenä nämä lähtee mentorille. Eli mentori voi sitten sen oman yrityksensä kanssa päättää sen, että onko tämä henkilökohtainen merkki vai laitetaanko se esimerkiksi yrityksen sivuille se merkki. Eli merkistä aukeaisi sitten esimerkiksi ihan todistus, mistä näkee, että mitä te olette olleet hankkeessa tekemässä.